La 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 la. Joo, käpsytellenpäs tästä salia kohti. Halapahallista pitää tuossa ostamassa lukko, munalukko, salin kuoppi. Siellä on omat lukot pitää olla. Helvetin kuoppi. Että. Se on jännä, kun sitä ei vieläkään jotkut ymmärrä, että niin tästä blokaamisesta nyt, että tämä on harrastus mulle. Ihan vaan harrastus, että ei se mikään minun työ oo. Että just vedote siihen, että kun on niitä videoita nyt vähän tullut, niin avautumisia tulee, että sinä olet, sinun pitää tehdä, niin ei se kuule niin oo, että minun ei tarvitse tehdä yhtä videota, jos minä en niin halua. Että katsoja piettää, mitä se kattoja. Jos katsoja ei halua katsoa kanavaa tai jos sinne tullut silloin tällöin videota, niin se on voi voi. Silloin pitää vaihtaa kanava. Katsoa vaikka niitä Yle uutisia. Siitä ostetaan semmoinen pikkunen munalukko. Pitää käydä tuossa entisellä asunnolla vielä katsomassa postia, onko tullut sinne. Ei ole vielä tullut kerättyä postia kiänteeni. Käydä se tsiikkaamassa ja torstaina tosiaan ja sitten viimeiset tavarat sohvat ja tuommoiset suon pois tuolta, niin sitten alkaa niinku virallisesti olla sunnuntaina on sitten avaimen luovutus ja siihen mennessä pitää sitten siivota ja torstaina siivota vielä tuo asunto ja näin ikästi. Joo, tiellähän ollaan tutussa maisemissa. Toisessa viimeistä kertoo nyt käymään tiellä. Tiellä paikassa. Täältähän sen on pottukoiran tarina alkanut. Juuri tästä paikasta. Tiellä on kerrottu tarinanurkka vitoset ja tiellä on ruoskunut Coca-Colat pitkin seiniä ja nuomoja. Käy vähän vielä muistelemassa. Vittu, siitä on lamppu palannut tuosta. Tiellä ei tosiaan ole kuin nämä kaksi sohvoja. Tuo tietokonetuoli, tuo tullut tietokonetuolis vielä ja no tuolla on vielä yksi tuoli. Muutama, tämä alkaa tyhjä olla. Siinä ei ottaa vitun johtoja vielä. Kuvaa paikalle mennään nuo kaikki paskat tuosta. Sillä lailla. Juuri tässä kohdassa. Käteeni osoittamassa kohdassa on tehty Coca-Cola Mentos. Ja tiellä on kerrottu tarinurkka vitoon. Juuri tuolla. Käteeni osoittamassa suunnassa. Tuossa. Semmoset. Eli nyt voitaisiin sanoa, että näihin kuviin ja näihin tunnelmiin tänne päättyy yksi aikakaasi ja sitten mä kerrättää uutta sivua. Kerrättää saatana uutta sivua ja sille sipuun. Ja nyt lähdetään sitten köpsyttelemään salia kohti. Tunkpaakki jää sinne. Pitäähän se sekin roodata sitä sitten pois. Näin. On. Tieltä sitä köpsytettä. Pleiksiirillä. Siinähän tuossa pleiksiirillä kaikki keillas hommat ja tennikset ja sulukan palloa pystyy pelloma ja siellä on vähän sitä sun tätä ja sali ja kaikkea kivaa.
Joo. Niin ja sitten tuli muuten mieleen, niin nyt jos ihmiset luulivat, että minä pääsin siitä isännytsijästä eroon, niin eipä onnistunut. Nimittäin sinne, minne minä nyt muutin, niin emänän luo, niin sillä on sama isännytsi. Sama vitun ukko. Uskomatonta, mutta totta. Elikkä se on sama äijä, niin ollut nyt 300 paikassa, missä minä olen ollut. Tätäkin, sitä nykyistäkin edellistä oli sama ukko. Sieltähän ne alakujia alakone jo, sen kuijet. Kyllähän se nythän se raahattu tässä. Minä sen video silloin tein, niin ei se sen jälkeen ole pärissyt ennen, mutta mutta samassa talossa se on. Vittu, se on varma. Se on varmaan joka vitu ikisessä kerrostalossa Iisalmassa isännöt sinne. Sama jätkä. Sama ukko. Semmonen homma vielä, niin elokuussa saattaa olla, että mulle tullut vähän työhommia. Työhommia, kunhan selviää tuossa tarkemmin ja näin pois päin. Mutta muistakaa nussia. Viettää hauskaa. Lämmintä kesää. Ja nussia. Ja imeä kylliä ja nussia. Ja pillua. Hei hei!